moikka vaan kaikille! Jos sä oot uusia mun kanavalle, niin tsekatkaa vaikka edellinen video, tai sitä edellinen, missä mut näkyy kokonaan, niin näette, että mun hiukset on aikamoisesti muuttuneet. Ja niille, jotka seuraat mun kanavaa, niin huomaatte varmaan saman tien, että väri on vaalentunut melkoisesti mustassa tämmöseen kuparin ruskeaan. Ja pituutta on lähtenyt vaikka millä mitalla. 2-3 päivää sitten päätin leikata hiukset ihan sen takia, että ne oli tuosta vaalentumisesta niin haurastuneet ja tullut tosi huonoon kuntoon. Eli mulla oli jo tämän verran suunnilleen, eli semmonen reilu 5 senttiä, mikä oli ihan kuollutta, ihan semmoista karheeta ja tosi ällöä hiusta. Sitten mä päätin niin kun leikatessa, että mä haluan mennä lyhyemmäksi. Mulla on ollut parisen vuotta pitkät hiukset ja mä tykkään pitkistä hiuksista tosi paljon. Niissä on tosi nätin näköiset, etenkin jos lähtee niin kun juhlimaan tai mitä vaan. Niihin voi tehdä niin monta kampausta kuin haluaa. Mutta kella oikeesti on aikaa joka päivä tehdä jotain muuta kuin poninhäntä, donitsinuttura, letti. Ja siinä ne sitten olikin. Elikkä sitten mulla tuppas useimmiten niin hiukset joko olemaan ponnarilla tai roikkumaan tässä näin. Elikkä ei mitään hirveä erikoista. Joten mä päätin sitten nipsasta vähän enemmän ja oon tosi tyytyväinen, että tein. Kun mä olin nuorempi, niin mä oon vaihtanut ihan hirveästi hiustyylejä. Ja se oli tosi normaalia mulla vaihtaa väriä tai mallia tai mitä vaan. Ja mä olin usein hiusmallina käynyt kanssa, kun on näitä tilaisuuksia, että sitten leikkaa ja väriä sun hiukset ilmaiseksi. Mut tietenkin joskus sai aika hurjakin kampauksia. Mulla on ollut sinistä ja vihreätä raitaa ja on ollut toiselta puolelta näin pitkää toiselta tänne. Ja kaiken näköisesti jostain tykkäsi enemmän ja jostain vähemmän, mutta se oli kyllä tosi kiva, että siinä kyllä oppi tuntemaan, että millaisista hiuksista itsellään niin sopii tai mitkä tuntee omakseen. Mä jouduin vaalentaa. Mä käytin kummallakin kerralla 2 pakkausta semmoista extra strong valmusväriä. Ja mä vaalasin 2 kertaa. Loppujen lopuksi mun hiukset oli paljon vaaleammat kuin tää. Mutta mulla oli niin karseja tyvikasvuja. Ne oli semmoset tosi vaalean oranssit. Mutta mä halusin laittaa tätä ainakin tähän väliin. Et mä en tiedä, mä tykkään tässä aika paljon. Joten ainakin hetkisen pysyn tässä värissä ja mun on tarkoitus oli tarkoitus raidottaa saman tien, mutta kun ne hiukset oli niin huonossa kunnossa, niin en viittinyt. Ja tässä valossa musta tuntuu, että nämä hiukset näyttää tosi tummilta, mutta esimerkiksi auringon valossa tai välillä, niin ne näyttää tosi vaaleet, se on tosi kiva. Ja minkä takia myös päätin värjätä tai vaalentaa hiuksia, koska mullahan on ollut, mä aloin miettiä, mulla on ollut varmaan 7 vuotta mustat hiukset. Minkä takia mä päätin vaihtaa, koska mä tykkäsin niistä mustista hiuksista, mutta mä päätin vaihtaa tätä väriä, koska jos ootte katsoa mun hiustutoreilla, niin mä voin tehdä niille jotain, mutta eihän siihen näy yhtään mitään eroa. Jos mä teen tämmösiä kiharoita, niin hyvä, jos täältä jotain näkyy. Niin se oli yksi syy. Ja sitten toinen syy oli ihan sen takia, että mä tykkään mustista hiuksista erittäin paljon, etenkin kun mä oon ruskettunut tai kun mulla on meikkiä. Mutta kun mulla ei yhtään mitään, niin mä en oo käynyt vaikka solariumissa ja mä oon kalpea tai en oo itse ruskettunut, niin mä näytän hirveän. Mä haluan, että mun hiusten väri korostaa korostaa mun omaa ihonväriä tai tekee siitä paremman värisen, eikä sillä lailla se tekee musta hirveän kalvakan. Ja vähän sairaan näköisen. Eli se oli se syy, minkä takia mä halusin lähteä ja juurikasvuun. Koska mä oon niin kyllästynyt siihen, että mä saan väritä koko ajan hiuksia, koska mun hiukset kasvaa hirveän nopeasti. Ja sitten sieltä tulee semmonen, kun mulla on semmonen basic maantieharmaa hius, niin että sitten pari viikon sisällä niin siellä näyttää, että mä olisin kaljoista tai kohdista, kun se vaalea hius tulee sieltä esiin.
Eli se oli tää mun syy. Ja leikkasin siis ihan itse, ja siihen varmaan tulee montaa kommenttia, että olenko ihan hullu ja kaikkea, mutta ei saa haittaa, koska mä tykkään mun hiuksista, mun mies tykkää mun hiuksista. Mä oon erittäin tyytyväinen. Mutta tässä oli vähän sen asiaa näistä mun uusista hiuksista. Ja mä ajattelin tähän loppuun tehdä tän All About My Hair -täkin, eli niin kuin Miss Aniket sanoo, niin tukkatäkin. Ja mä tiedän, että tää on Suomen YouTube-siinin tai skenen mittakaavallakin niin tosi vanha täki. Mutta mä en oo ikinä tehnyt sitä ja mun hiukset, tai ajattelin, että tää voisi olla aika ajankohtainen. Eli toivottavasti tykkäsitte, jättäkää kommentteja, mitä tykkäätte mun hiuksista. Ja mennään näihin kysymyksiin vaikka. Eli eka kysymys on, milloin muutit hiusmalliasi ensimmäisen kerran? Ja tää on jo vaikea kysymys, koska mä oon viime vuodet ollut aika siinä mallissa, mikä mulla oli silloin ihan ensimmäisen, kun muistan. Mä muistan, että meillä otettiin passikuvat. Olisiko ollut mun eka passi, kun mä olin ekan luokan luokkakuvassa mulla on jo otsikset ja pitkät hiukset ja ne on vaaleet. Sitä ennen en muista. Mulla on joku kuva, kun mä oon 3 ja sitten mulla on otsikset ja lyhyet, joten musta tuntuu, että mulla oli sika pitkään aikaan otsikset ja sinne on kasvanut. Ja muistan, että mulla oli ihan kauhean pitkää otsikset ja pitkät hiukset. Mä muistan, 7 mun mielestä mä katkasin ne suunnilleen tähän pituuteen ja mulla oli, ei ollut otsiksia. Se taisi olla ensimmäinen kerta, kun mä muistan, että mä oikeesti muutin sitä mun hiustyyliä, mutta siinä välissä mä oon tainnut antaa mun otsiksen kasvaa pois, koska mä muistan, että mulla ei ollut otsiksia ja mulla olisi musta aika lyhyet hiukset, eikä ollut väreilyttä. Sitten toinen kysymys on, että milloin värisit tai raidoitit hiuksesi ensimmäisen kerran? Ja tämän mä muistan hyvin, en muista tarkalleen, mun mielestä se oli 5. tai 6. luokalla. Ja mä raidotin mun hiukset kampaajalla. Se taitaa olla melkein ainoita kertoja kampaajalla, kun mä oon edes käynyt tämmöisissä värjäysasioissa, mistä mä oon itse maksanut. Että jos ei lasketa noita hiusmallijuttuja. Mutta mä muistan, eli mä olin 5. tai 6. luokalla ja mä otettiin siis vaaleita raitoja. Mutta ne oli just semmoset, että ei niitä oikein melkein näkynyt. Kyllä niitä varmaan sit näki sillä, että oli se varmaan vaaleampi ja oli se varmaan kivemman näköinen ehkä vähän sen. Mutta se oli just sillä, että sit seuraavan päivän meni kouluun, eikä hän sit oikees huomannut mitään. Niin sit oli sillä, että mut piti kertoa kaikki kavereille. Joo, mä olin eilen kampaajalla, mä otin raitoja. Siis niitä etittiin tyyliin yhdessä, että oh, ja tuolla on yksi raita. Mä muistan, että se oli tosi iso juttu, että mä sain käydä kampailla ottaa raidat. Ja se taisi olla oikeastaan ainoa kerta, sen jälkeen mä itekin olin sillä, että näin mä kyllä näen näistä yhtään mitään. 3. kysymys on hiustuote, jota ilman et osaisi elää. Ja lasketaankohan tähän shampoo ja hoitoaine? Jos ne lasketaan, niin sitten on no shampoo. Ja no, mä en laske näitä, kun ne on varmaan aika, jokainen varmaan haluaa pestä niiden hiukset. Mut niiden lisäksi, no nykyään mä käytän aika paljon muotovaahtoa, mutta musta tuntuu, että ihan mitä mä en pystyisi ilman, niin on ihan vaan hiuslakko. Joo, musta tuntuu, että se on hiustuote, jota ilman mä en voisi elää. Hiustuote, jonka ostoa kadut. No tää on itse asiassa, tähän mulla on yksi, mutta mulla ei osta enää, koska mä annoin sun kaverille. Elikkä mun täytyy myöntää, että mä en käytä lämpösuojaa. Suosittelen kaikkia käyttää lämpösuojaa, mutta ensinnäkin mä en yleensä käytä hirveästi lämpöä mun hiuksiin. Mä päätin kuitenkin tämmösen hankkia, koska mä halusin alkaa enemmän niin kuin tehdä kiharoita ynnä muuta sellaisia. Ja sitten mä ajattelin, että me hankitaan nyt, ettei sitten varmasti käräytä niitä hiuksia. Mutta mä ostin semmosen, mikä oli tarkoitettu suoristamiseen. Että se oli erittäin käherälle, tai siis tämmöselle kiharalle, oma hius on erittäin kihara, niin sitä silottamaan ja bla bla bla. Ja se oli ehdottomasti, mitä mä en tarvinnut, niin mä päätin antaa sen mun yhdelle kaverille.
Mutta sen ostoa kaduin. Kyllä. Sitten neljäs kysymys on, että millaisiksi haluaisit värjätä hiuksesi? No tällä hetkellä mä oon ihan tyytyväinen näin mun hiusten kanssa, mutta jos mietitään, niin kuin, että vois vaan värjätä ilman mitään seurauksia, niin mä haluaisin kokeilla ihan semmoista platinablondia. Mä aina, koska kun mä värjäsin hiukset ekan kerran, koska kun mä värjäsin mun hiukset ensimmäisen kerran, niin se oli tummemmaksi. Niin mä en ole koskaan niin kuin kokenut sitä oikein vaaleaa puolta ja mua on aina kiinnostanut. Musta tuntuu, että se ei sopisi mulle, mutta mua on aina kiinnostanut, joten mä haluaisin värjätä mun hiukset platinablondeiksi tai tosi vaaleiksi. Jos mä voisin kokeilla ilman niin kuin vaurioita ja semmoista. Minkä hiustenhoitotuotteen haluaisit hankkia? Mä en tiedä, tää ei varmaan hiustenhoitotuote, mutta hiustuote. Niin haluaisin kokeilla sitä, mikä se on semmonen mötikkä, että siinä on se, mikä suljetaan ja sit se vetää se hiuksen sinne. Ja sit se alkaa piipittää ja tekee ne kiharat sulle. Niin sitä mä haluaisin kokeilla, mutta en mä taida sitä ostaa, kun mä en nähnyt sit oikein hyviä tämmösiä arvosteluja tai demoja. Hiustuote, joka ei toiminut hiuksillasi. Ei tuu mieleen. 8. kysymys on, mitä mieltä olet hiusten pidennyksistä? Olen harkinnut itse hankkivani klipsipidennykset jo silloin, kun mulla oli pitkät hiukset, ihan vaan sen tuuheuden takia. Ja niistä tykkään, jos ne vaan osaa häivyttää sinne, että ei ole nättiä, jos ne näkyy sieltä joka paikasta, että eihän sillä aina nyt voi, mutta tykkään. Itse en ottaisi semmosia, mitä ne on sinettejä tai semmosia, mitkä niinku on koko ajan siellä hiuksissa, koska on kuullut, että ne vaurioittaa omaa hiusta paljon. Ja muutenkin niin mulla ei ole semmoista oikein hinkua. Mutta klipsipidennyksiä olen harkinnut ja harkitsen edelleen, koska nyt etenkin ne voisi olla ihan kivaa vaihtelua välillä. 9. kysymys on hiustenhoitosääntö, jota hyvin harvoin noudatat. No ensimmäinen, mikä tulee mieleen on, että pitäisi huuhdella hiukset niin kylmällä vedellä tai siinä suihkun lopussa, että ne hiuksen solut tai ne hiusjutut, niin että ne sulkeutuisi. En tee melkein ikinä. Ja sitten samaten, että ei saisi märkänä haarita, mä teen melkein aina. Etenkin pitkien hiusten kanssa, koska jos... No nykyään en niin paljon, mutta yleensä kyllä. Koska jos mä annan niiden kuivat täysin, niin sitten ne yleensä, niin mä en saa tätä jakausta tähän. Ja sitten on ihan, etenkin nämä otsahiukset on ihan oudosti. Mutta meidän kysymykseen 10, eli käytätkö vitamiineja hiussasi kunnon ylläpitämiseksi? Ovatko ne auttaneet? En käytä, tai mä tiedän, että on niitä semmosia spesiaalisti kynsien ja hiuksien kasvua auttavia vitamiineja. Eli jos niitä syö, niin sitten niin pitäisi kasvaa nopeammin ja tuuhemmin ja bla bla bla. Mutta en ole kokeillut niitä koskaan. Mutta kyllä joskus, jos huomaan, että iho etenkin on erittäin huonossa kunnossa, niin silloin syön, tai panostan enemmän noihin vitamiinien syöntiin. Että mä oon aika huono siinä mielessä, että mulla menee semmoisen kausittain, että välillä mä syön joka päivä ainakin multivitamiinit ja sitten välillä niin menee kuukausia ilman mitään. Mutta on huomannut, että jos ottaa huomioon, että saa kaikki ravintoaineet, eikä vaan ne vitamiinit, mutta että syö monipuolisesti terveellistä ruokaa, niin on huomannut, että se kyllä auttaa ainakin mulla niin hiusten kuntoon ja ihoon ja kaikkeen. Ja viimeinen kysymys, eli kysymys 11 on, kuka on hiusidolisi? No mulla ei ole oikein hiusidolia, mulla ei ole hirveästi idoleita, tai mulla ei oikeastaan ole idoleita. Että, niin.
Mä tykkään monista ihmistä, tykkään niiden luukista, esimerkiksi se, mikä se on, onko se Lea Michelle, niinku Cleestä, eli Rachel Clee TV-ohjelmasta, niin mä tykkään kauheasti sen, kun sillä on, mitä sillä nyt on, ja se on mun mielestä tosi kiva luukki. Sitten mä tykkään, mikä se on tää Switched at Birth, niin siinä on se, ei Pei vaan, en mä muista se toinen sisko, millä on semmoset, onko se nyt strawberry blonde, eli semmoset punertavat hiukset, niin ne on mun mielestä tosi nätet. Ja siinä oli kaikki kysymykset, toivottavasti tykkäsitte, ja jättäkää ihmeessä kommentteja, mitä tykkäätte mun näistä uusista hiuksista. Samaten mä haluan tehdä pian kysymys- ja vastauspostauksen, eli mä vastaan, että olette toivottavasti kysyneet. Eli jättäkää vaikka tänne alas kanssa niitä kysymyksiä. Nähdään taas ensi kerralla. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Moi moi!